Hei Jesus Fubex täällä ja tervetuloa vähän Kilpparin kanssa Minecraftissa Hunger Gamesissa. Kyllä, Missä sä mut... Hei, ota kerran vaan. Mä oon tässä sun takana. Me ollaan jo tiimissä. Ei Joo, hyvä. Elikkä mä käytän itse Assassinia, mitä kittiä nää käytät? Knightia. Joo. Knight. Lähdetään tuosta meidän oikealta taakse. Kerro mihin väriin. Sininen. Onko sininen? Let's go to sininen. Mä sain jotain. Mä sain miltei kaikki. Seurauksia Joo, mä oon sun selän takana. Okei, mä seuraan sua tämän kerran. Tämä on ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun sinua seuraan. Onko sulla asetta? Ei. No sä saat tästä. Oho! Mä tiputin sen tänne. No niin, ja nyt tuu. Käydään luuttaa tää talo. No aukea. Anna mulle sitten, jos sä saat tätä ylimääräistä. No nahkasukat. Mä sain hei mä voin antaa sulle nahkaa chestplate. Joo, elikkä ota tuosta noin ja... Saaks mä ne housut? Eiku sukat. No niin siis. Mä tuun sinne. Droppa. Rouva. Noniin, let's go to Somfere. Vitsi. Hidas. Se ei toiminut. Tuu tänne, mennään tänne. Minne? Hei, nyt tänne, seuraavaksi vaan. Jop. Noin se. Sillä käsi takana ollaan. Hei, sitten kun mä saan jouluna paremman koneen vissiin, niin tehtäisikö vaikka sellainen serveri, jos me tehtäis minä ja sinä, tai sitten minä, sinä ja killer, tai näin. Tai vaikka enemmänkin porukkaa. Kato, Ei ehkä enempää. Noin, mulla on full armorit ja kivimiekka. Tää menee ihan hyvin. Mullakin on full armorit. Missä sä oot nyt? Mä näen sut tässä. Hei, onko sulla ruokaa? Sun food. Ruoanmyrkytys! Sen takia mä viskasinkin ne mulle, kun mä en syö ite niitä. Mitä vahaa näitä syö mitään? Hei, nää saat tämän. Ota. Tsk. Ja tsk. Noin, missä se raja menee? Yskän kohdalla. Yskän. Tie Yskään vei kurkun kautta. Äsken sulla oli silleen drrrr. Sun ääni oli silleen drrrr. Se voi johtaa siihen. Tuu tänne. Missä sä oot? Where you are? In that one house. Missä nää oot? Mä käyn hakkeen tän yhden chestin. Hei, mä oon siinä meidän ulkona. Ulkona? Täällä alhaalla. Jei. Jei. Mä luuttasin tuon chestin, ei Jop. kannata turhaa aukasta. Hei, Nyt on mennyt 3,2 minsaa mennyt. Jes, soppaa ja housut. Mikä housut sulla on? Kouluda. Hei, onko sulla parempaa kypärää mulle tai parempia sukkia? Ei ole. Onko sulla mennyt miekkaa? Mulla on itellä kivimiekka, mutta mä ei oo toista. Onko sulla vaikka puumiekkaa? Ei oo. Onko se ollut vaikka Knightille parempi? Eiku niin, joo. I follow you. Joo, mennään sinne ylös. Nuo oli luutettu vissiin. Mennään tonne ylös. Ei mennä. Raja tulee, niin sitten sieltä on rasittava päästä alas. Jep. Mulla on sulle paremmat kengät. Jes. Mitä näet? Meikällä on golden soppaa. Hei, ota, kato. Tuosta noin. Onko sulla parempia miekkaa? Ei ole edelleen sitä. Okei. Nyt No mä joutaan seittiin, motherfucking seitti. Sheitti. Hei! Vitsi, onko sulla mitään hakkua? Ei, tää on edelleen äskeetä.
Oliko niinpä? Sitten mä retardin. Mennään tähän taloon, joka on saarella. Fuu. Ei sillä ollut mitään muuta kuin ruokaa. Missä sä nyt oot? Kerro missä sä oot. Tällä talon toisella puolella. Ja pysäy siihen. Että, vitsi, FPS droppi. Ai mä näen sut. Mun ei ole FPS dropannut yhtään nyt. Jes, sainko kaiken? No, Sain. missä? Koska Halloween-eventti, niin täällä on semmosia niinku jänniä juttuja, mikä tulee maahan semmonen kurpitsa ja sitten niistä tulee koineja ja gemejä. Olke. Ja minä sain juuri semmoisen, hei täällä on tää tunneli, onko tätä otettu? On. 5.3 min saa mennyt jo. Oho. Chase-treffillä muuten minsee puolen päästä. Vitsi kun ottais parimmat miekat, niin ois hauskaa. Tuu tänne ylös, nää tuletkin. Onko tuota chestia luutettu? Ei ole. Mä zoomaan sun mä zoomaan sun pää. Mitä? Hyvä suomen kieli. Mä zoomaan sun pää. Hei, Raja tulee. Raja ihan sun naamaisa. Ei kannata mennä sinne taloon. Onko tuo sun mielestä lähellä? Ui, että se onkin tuossa. On se aika lähellä. Mä en kattonut tuohon suuntaan, mä vaan menin tonne taloon. Mä olisin, ei se ole lähellä. Sitten todella. Sitten kuitenkin olisi ollut sille sun naamaisa. Sille fuu. Yskä, sori. Teillä saattaa raiskantua korvat. Ear-rape. Niin, miksi mä unohdin sanoa, mutta olisi pitänyt sanoa se alussa, mutta aivan sama. Niin teidän pitää käydä tilaa Kilpparin kanava. Pitää oikeasti käydä. Hei kato, mä sain soihdun. Eikö pidäkin niin mun kanssa käydä tilaa sun kanava? Kato, mä laitan soihtuja maahan. Ei edes mene. Eikö pidäkin mun kanssa käydä tilaa sun kanava? Voitte, ei oo pakko. Ei pakko, hei. Käykää tilaa vaan. Ei Jos oo pakko, mutta on pakko. Hei, chestit riifillä ja tuu keskelle. No me kuollaan siellä. Tuo ei kyllä keskipaikka. Täs. Ota, mä syön nopea appleja. Ei vitsi, tuolla on full iron. Tuu äkkiä keskelle. Joo, äkkiä keskelle. Mut mehän ei päästä sieltä, kun siellä on full iron. Kato, täällä Jaat on mä joku tyyppi. Yes! Get am. Mä sain paremman kypärän. Onko sulla kivimiekka? Ei. Kohta on. Nyt tän tuossa. Omen thanks! Nyt on muuten aika hyvät armorit. On jos meikällä vielä soppaa. Häh? Onko sulla ruokaa? On. Ota tuossa. Noin. Vitsi kun tietäis missä täällä on Meillä on ihan hyvät armorit ja kamat nytte. Onneksi tästä tuli tällainen hyvä video. No niin. Kerrankin kun lähdit seuraamaan mua. Kato, me saatetaan voittaakin tää matsi. Ihan hyvin. Hei, me muuten saadaankin voittaa tämä matsi. Siitä tulee muuten hyvä sulle eka video. Me aloitetaan vaikka se aiheeksi vaikka... Toivottavasti se toimii. Jos me voitetaan tää, niin me aloitetaan vaikka aiheeksi vaikka voitto. Ei nytten. No. FPS droppas yhteen. Ei. Mulla ei droppaa FPS yhtään. Mulla on jotain kauheata settiä. Sori katsojille. Kato kun mun juttuja, niin mä vähän säätelen max frame ratea. Hei! Oho, sori. Et ois alkanut katsoa mitään. Mulla on veteen ihan sairaat jäätymiset. Mä en voinut olla yhtään mitään. Ei mitään, mutta me oltiin toinen. No joo, muistin, että Likeus piti tästä videosta. Tää oli ihan hyvä, siinä oli ihan semimatsi.
Ehkä paras mun matsi, mitä mä ikinä kuvannut. Ja käykää tosiaan tilaamassa tuon Kilpparin kanava tuolla deskissä. Mä laitan sen deskin. Ja tilatkaa myös mun kanavaa ja sä voit sanoa nyt jotain, mitä sä Ja sanot. kyllä voitte jopa tilata Wubexin, jos haluatte. Ja tämmöstä perussettiä. Niin. Tilatkaa myös Kilpparin kanava. Joo, Joo. moro! Moikka!